Real Machinerin konehuone Jallu, terve. Aurinko paistaa ja viikonlopun kunniaksi Lempäälän konemyynti tempaisee perjantain huipputarjouksilla 2 kaivinkonetta maailmalle. Tässä ensimmäisenä Eurocomagin ES12ZT minikaivinkone. Puomin päässä Honkajokiworksin S30 kallistuva liitin. Ja tälle koneelle perjantain huipputarjous 19 500 plus alvi. Ja tässä vieressä toinen uutta vastaava Eurocomagin ES57ZT 6 tonnin kumitelakone. Puomin päässä SMP:n ST6 S40 tiltti. Tässä koneessa muun muassa pitkä kaivuuvarsi, löytyy ilmastointia, radioa ja 2,5 kilon lisäpainoa. Viimeisen päälle hieno laite. Tälle koneelle perjantai huipputarjoushinta 66 000 plus alvi. Tästä nopeasti koneet kesän töihin tai vaikkapa mökkikoneeksi. Katso lisää ja ota yhteyttä konemyyntiimme osoitteessa www.realmachinery.fi. Tervetuloa täyden palvelun koneryhmään.